klippiä tästä ruokatarjon matka. Siinä on valmiita ruokia moneen lähtöön. Siellä on maissikaattuja ja kookosjuttuja ja siinä on jotakin salaattipuolta ja voi voi. Täällä on kyllä niin hyvää paistettua banaania, kookosta, vaikka mitä. Mitä se mun porukka menikin, se jäi tuonne. Sitten tässä on erilaisia mausteseoksia. Monehen lähtöön ja seuraavassa on sitten kalaa. Erittäin hyvää paistettuna ruokaa. Siinä on mun ehdoton suosikkihedelmä, Samchuk. Se on erittäin hyvä. Sitten paikallista mansikkaa siinä, vähän erilaista. Jaha, pitääkö kiiruttaa tuonne toiselle osastolle. Tuli Likka sanomaan, että vaihdettiin rakoa. No niin, nyt löytyy vissiin sellainen paikka, mistä ostettiin sitten kanaa. Ja tietysti on vähän, että okei. Käsin niitä valikoidahan sieltä, mutta nehän paistetahan kyllä. Ei siinä mitään. Oppipää viimeinen nää mulle. Joo. Litsi julai. Mekko, sukaan. Mulle vielä mulle. Mulle. Karamellisoituja kananpaloja. Ne on tosi hyviä. Oppipää nää. Hää noo meillä vaan. Vai! Noo toong ei vaan. Pau ja tai juuta. No mitäs sitten? Täällä on jotain pieniä leivonnaisia tässä. Sitten täällä on makeisia, nakkeja, makkaroita. Ihan hyviä ovat makkarat, ei siinä mitään. Niitä syö. On kanamakkaraa ja vaikka mitä. Siellä on kotiloita. All right. Mutta nyt tähän.